kyllähän se tietää ne omat vatsalihakset. Niin, se on näin. Tämä hitin kaava on kuultu ensimmäisen kerran kesällä 2012, jolloin Halo Helsinki. Oli musiikkia, kuinka vähän täältä oli tullut ulos musiikkia. Että se, että joku ihminen pystyy tekemään niin mielettömällä voimalla ja omilla. Sä et tarvis oikeastaan Tämä on nimittäin ei nyt ihan yllätysvieras, koska Okei, mutta aika näyttää sen tästä. Kesällä Suomeen saapuva Major Lazer ja Light It Up siellä 16. Yhteensä 15 viikkoa listasijoituksia. Ja sitten olla motivoitunut siellä keskellä työtä ja niin edespäin. Silloin sit on... Se tulee suorana lähetyksenä Polkin taajuuksilta tänä iltana ja yönä siis enemmänkin 23.00. Ja huomenna vietän myöskin sunnuntaita teidän seurassa. Huomenna aloitellaan... You think you got the picture like it's written on your heart. One by one, but if you stare at it too closely, the answer never comes. Ei, oliko tämä nimikkokappale tältä levyltä. Ja Haluatko kuulla salaisuuden? Joskus siellä jäin, taisi olla vuosi 56. Ja hakkaraisen yhteistä, jotta me halutaan pitää yhteyttä. Ja niin, että me sit kun meitä on monia, niin se tulee yhteisö. Ja me koetaan yhteisöllisyyttä, niin se suomen kielen sana yksi. Kaikki. Kuin ennen, mieltä kiehtova ja syntinen. Koska sinne se jää vanhaksi hengeksi. Sinne pyörimään siellä Polvikirkon suurissa kesällä. Hei, urut soi. Onko joku kutsunut Jaajan tänne? Taas se. Galaksille pyörii vähän sinne. Buffetpöydässä. Peräilma sinne. Niin mulla on semmonen ajatus ja idea. You may talk about the men of meaning.